Mistä maasta hampurilainen on alun perin kotoisin? Jenkit. Oliko oikein? Saksa. Mitä tarkoittaa termi double burgerissa? 2 pihviä burgerissa. Mitä on joka burgerissa? Pihvi. Kuinka monta Barrots-ravintolaa on? 5. 6. Varmaan 6 sitten, kiitos. Mainitkaa 3 paikkakuntaa, missä Barrots on. Jyväskylä, Järvenpää Jyväskylä, ja... Raisio. Minkä maalainen ketju Barrots on? Suomalainen. Nimeä yksi ainesosa juustoburgerista. Juusto. Kivi, paperi, sakset. Ei. Nimeä yksi Barrotsin hampurilainen. Bacon. Double. Kuinka monta eri dippiä Barrotsilla on? 7. Mikä on Barrots-menuun uusin pirtelö? Hilla. Päärynä. Aha. Tänään tuli. Olen fani. Mikä on sun lempituote Barrotsilta? Bacon hamppari, kiitos. Hei.